Älä vietä aikaa liikaa netissä, mut mun intohimoni on ollut aina pelessä. Se oli runeskape, joka minun sydämeni vei, kunnes tajusin, et hovikin on ihan okei. Äiti sanoi, pidä mielessä sun koulukaveritkin, mutta mieluummin mä surfan nettisivuja pitkin. Jos sä luulit voivas alkaa meille päätä apua, niin sun pitää todistaa, että sä osaat pelata. Apo Hotel Bobby Runenis mä aion räpätä, ja mun virtuaalipipeli on 5 metriä. Kasvoin isommaksi, niin mä ostin PS:n ja siinä samalla mä opin rakastamaan CS. Siinä meni rahat monekin, kun vähän paretin, mutta aivan sama minä uuden koneen varastin. Ja jos sä vielä välttämättä haluat tulla tähän mun oma pelimaailmaan, niin mikäpä mua estää tuota delete-nappulaa painaa. Killer Masa 6964 me hakata sun paskaraune lukkoos, jonka jälkeen huudat apuaan, kun sä olet johtosotossa. Sä luulit voivas antaa meille päätä aukoa, niin sun pitää todistaa, että sä osaat pelata. Apo Hotel Bobby Runenis mä aion räpätä, ja mun virtuaalipipeli on 5 metriä. Killer Massa 69 ja teurastaja 64 tulee vallottaa vielä maailman, ja sä olet meidän tiellä.